Auton katolla täytyy pysyä. Kyllä siellä on renkaat kautta sekere, mutta mies pysyy kuin pysyykin auton katolla. Marcel. Siellä. Ja Valassipiste täytyy olla ehdottomasti aivan oikea. Uuskainen tuulikin jopa saattaa olla hankaloittamassa tätä numeroa, koska tuulen puuskakin saattaa sen kaataa. Pienikin ohjausvirhe aiheuttaa kaatumisen ja nyt ollaan tällä liukkaalle alueella. Tämä on todellakin kummallista, että Hansi päätti tuossa sen tehdä. Kaikesta huolimatta siinä on sen verran pitoa, että homma onnistuu. Näin. Aivan upea suoritus. Peltokoulu 4 kaveria koko Euroopassa hallitsee tämän homman ja tässä yksi parhaista. Stunt-koordinaattori, alansa mestari on Hansi Kramer. Siis Marcel ja nyt tuli palamaan näin. Sieltä itse lisää bensiiniä ja noin! Marcel ja auto pajuhoon. Korkeus Marcel ja ikää vasta 18 vuotta. Kolmannen polvista. Nuori Johnny. Ja näin saako hän balanssipisteen. Siinä hän ilmeisesti kokeilee aluksi. Wow! Ja ylämäkeen vielä tuosta ensimmäisellä yrittämällä. Aivan upea suoritus. Näin hyvä yleisö. Tämä on totta. Olette nähneet ja todistaneet, että myöskin traktorilla voidaan kahdella pyörällä. Sitä vaan mukaan aikaisemmin ei ole täällä Skandinaaviassa toteuttanut. Tässä sen teki Johnny Kramer. Pörihalta pois ja sieltä tulee Marcel. Näin. Roll. Onko auto ajokuntoinen vielä? Huonokuntoinen. No ei se nyt ihan romua, jos se vielä kulkee. Ei taida kulkea, no työnnetään sitä sitten. Katsastukset ja se ei kyllä mene läpi enää. Ai, menee perjantai-luva. Sitä lupaa ei hyväksytä, mutta vielä tullaan sieltä työtäen auto rampille ja sille saa myöskin taputtaa, jos ei se tule. Eihän tämä nyt ihan joka päivä.